Asiantuntijatyö Voikoskella on aika paljon semmoista tuen antamista kaikille muille osastoille, niin kuin esimerkiksi myynnille ja tuotannolle. Että aika paljon on semmoista, että saa ihan kehitellä itse ja tehdä asiat mieleisekseen. Ja se on niin kuin, tietysti onhan se niin kuin haastavaakin sillä lailla, mutta ei kyllä tosiaan niin kuin tylsistymään pääse, että koko ajan tulee kaikkea uutta ja muuta sellaista. Että kyllä sitten, että yhtä lailla tarvitsee niin kuin sellaisia hiljaisempia ja semmoisia konttorirottia kuin niitä tosi ekstrovertteja myyjiäkin, että kyllä saa olla sellainen kuin on.